No niin Juho, tässä on mun käyntikortteja. Joo. Okei. Mä haluan, että niin kun mä menen tälleen näin, niin sanon stop ihan milloin ikinä mä haluan. Voitapa uudestaan. No stop siis. Joo. Nyt on niin vähän. Mä ajattelin, että enemmän. Noniin. Stop! Noniin. Okei, hyvä. Nyt mä annan sulle kynää. Joo. Toho, se on nimmari siihen. Okei. Laita se tuppeesti siihen ja kato. Ota kiinni reunasta. N, Y, E. Nyt. Mä pyrin sua miettimään yhtä korttia. Mikä se kortti oli? Hertta Akka. Onks toi sun reppu? Voit sä auksata ton pikkutasku siitä repusta? Mitä vittua? Joo. Täällä on kortonkeja ja mitä vittua? Näytä se kameralle. Mitä sille näkyy? Pala, joka sopii siihen korttiin. Ja mikä siinä kortissa lukee? Mun huonolla käsialalla Hertta Rouvua.